Ja nyt me teemme opaskartan Laivueen opiston tiloihin, johon usein kysytään tietä. Eli taas tuumme täältä Lapuan suunnasta. S-Market ABC:n ohitte. Siinä se. Tuleva terveysasema. Eli tämä Laivueen tila on tuolla LSK:n eli vanhan armeijan tilos, mutta sinne olevaa kartastoa. Eli nyt tuumma ensimmäisen liikenneympyrän ja jatkamma matkaa Ylivieskaa kohoren, eli siitä mennään liikenneympyrästä Ylivieskaa päin. Vasemmalla puolella uusi paloasema. Sitten tullaan Kauhavajoen sillalle ja sen ylitte. Ja sitten liikenne valoihin. Kauhavan ainoat liikennevalot, johon tullaan. Ja näissä valoissa sitä sitten useimmiten saadaan pysähtyä ja odottaa. Elikkä odotamme vihreitä. Ja niin vihreät syttyy ja valosta ylitte Ylivieskaa kohden. Lentokonepuisto oikealla siinä. Kaksikin tuollaista lasista lentokone. Tullaan toiseen liikenneympyrään. Liikenneympyrästä suoraan Ylivieskaan kohorin. Ja nyt oli merkki lentohotelli. Käännymä sinne suuntaan, eli Ylihärmä Kauhava suuntaa vasemmalle. Kortesjärveltä päin tulee ja kääntyy oikealle. Samoin Lappajärveltä päin tulevat kääntyy sitten oikealle. Tuossa lukoo, että Kokkola 105, niin siitä risteyksestä käännyt vasemmalle päin. Tätä tietää noin mun puoli kilometriä, niin tulee lentohotelli liikennemerkki tuonne. Eli tämä on LSK:lle, ruvetaan käännymään tänne oikealle, LS Business Park. Eli ollaan loppusuoran alan päässä, eli käännymään oikealle. Näin nikkään. Nyt käännymme ajamma tästä. Suurin piirtein olisiko puolisen kilometriä. Ensin nyt tulee suoraa tietä. Sitten pukkaa vasemmalle päin vähän kovempi mutka. Täällä on vielä vähän vanhaa historiaa. Tullaan tällaiselle portille, eli ennen armeijan poikia pysäytettiin tällä portilla. Täällä on jäänteet jäljellä, eli valot ja puomit, niitä eteenpäin. Jos mentäis kansalaisopiston toimistoon, niin tästä oikealle Aisa Pari ja Järvilakeuden kansanlausopisto Koivupuja siitä, mutta jatketaan eteenpäin. Oikealla käsellä on vanha sotilaskoti
Nyt tuun mä T-risteykseen. T-risteyksistä oikealle. Näin. Vasemmalla puolella on niin tämä lentohotelli. Eli jos tänne hotellihuoneita, niin vasemmalle ja tähän sisäpihalle tästä, niin menee näin. Mutta me jatkamme suoraan. Tällainen kuusi pitkät kuusi puut, mitä myöden me emme tätä tietä ajaa. Ja tuolla edes rupeaa siinä tämähän stoppimerkki. Ja siellä on lentokenttäalue, mutta siinä tuolla on vasemmalle kääntyessä tuloa parkkipaikka. Parkkipaikka, kun mennään niin laivuun tiloihin, niin tänne saa autot jättää. Eli tästä käännythän vasemmalle. Niin tässä on laivue parkkitila. Tässä näin. Autot saa jättää tähän tilahan. Mutta me pojat nyt vähän jatkamme autoilua eteenpäin. Eli tästä me lähdetään kävellen menemään, niin tuloo tällainen ovi kun oikealla kun Järvilakeuren niin kansalaisopisto, laivueen tila, opistotila, ja siellä on keramiikkaa ja opetustilaa ja naisten kurontaa ja niin ei muuta kuin siitä sisään. Elikkä laivueen tila, Järvilakeuren kansalaisopisto, tervetuloa.